Tänään on Dolmio-päivä. Ei ole maksettu mainostama, mutta Dolmio-päivä on. The safety in the numbers of this godforsaken town. It's been a week since all of this went down. Moi. Tein ruokaa, koska minulle tuli nälkä. Ja ihminen tarvitsee ruokaa selvitäkseen hengissä. Mitä mä teen? Jauheliha, spagettia ja jauheliha kastiketta ja jauheliha kastikkeessa on vähän herkkusieniä seassa, koska mä tykkään herkkusienistä. Miltä näyttää ihminen, joka on juuri saanut tietoonsa, että hän pääsee ainakin 8 kuukaudeksi töihin? Kai se multa näyttää. Mulle selvisi just, että mä pääsen 8 kuukaudeksi töihin. Ainakin. Hetkenä. Heinäkuun loppuun asti ainakin olisi töitä tarjolla. Tai ei tarjolla, vaan menen töihin. Kyllä, nyt se on varmaa. Mä olin te jotka seurattu mua Twitterissä, saitte selville 12 aikaan, että mulla oli yhdeltä työhaastattelu, kello on siis nytten 3. Ja äsken tossa tein evästä ja puhelin soi. Täältä, sieltä ja sieltä, terve. Miltäs kuulostaisi tällainen, että sä tulisit maanantaina töihin? Käy. 7.002 vuorotyö, vuoroviikoin. Nyt mä teen eka viikko on aamuvuoroa, sitten on iltavuoroa, sitten on aamuvuoroa, iltavuoroa, aamuvuoroa, jne. Aivan vitun loistavaa, siis huhhuh. Wow. 8 kuukautta mä oon ollut työttömänä. Ja nyt nappaa. Yhdessä vaiheessa meni itselläkin oikein usko, että ei niitä töitä enää tuu, mutta tämä käy. Ja siinä on siis mahdollisuus vielä jatkoon, jos on heidän mielestä tarpeeksi hyvä työntekijä, jota mä uskon, että mä oon. Mä menen siis logistiikka-alan firmaan pääsääntöisesti tekeen kuormalavoja, erilaisia ei pahvilaatikoita, vaan puulaatikoita, lavoja, mitä kaikkea. Nyt sit siinä on varastointihommaa, kuljetushommaa, mitä nyt sattuu eteen. Mä oon iloinen. Ehkä mä tajuan sen vielä tässä jossain vaiheessa, että mä sain sen työpaikan. Wow. Oho, tulipa pimiää. Sit myös semmonen juttu, että miksi mä kehänsin ton, en tiedä. Minun Blue Snowball, joka on normaalisti tässä, onkin tällä hetkellä tuossa. Elikkä mulla on siinä tollanen toi Ikean pöytälamppu, mikä mulla on ollut jo pitkän aikaa sivariajasta asti. Ja, oho, sori. Mä sit kattelin netistä vähän niin kuin juttua, että miten mä saisin halavalla ja helposti tuolle Blue Snowballille tollasen pöytätelinen, mikä tulee siis pöydän viereen ja sitä saa liikutella. Niin toi Blue Snowballin oma maksoi vissiin $140. Siis jumalauta, $140 tuollaista pöytätelineestä. Mä sit kattelin vähän nettiä, niin löytyi sellainen, missä mun olisi pitänyt ostaa sellainen ringmountti tohon, joka maksaisi about 40€. Sitten mä rupesin ite räplään ja kattelin. Mä totesin, että vittu, mä vien ton tutulle. Mulla ei itsellä siis ole mitään työkaluja. Se poras reijän siitä läpitte ja se on nyt siinä. Se oli siis, taas noin näytät sammu. Tähän sisään tulee sellainen jatkopää, että pystyy niinku korkeutta säätelee ja sillä. Niin siihen poras reijä ja nyt se on tossa. Käy. Erittäin hyvä juttu. Sitten mun piti itse asiassa siitä puhuakin tänään. Mä nyt en jaksa seistä, toi ruoka olisi valmistunut. Ei mulla mikään kiire senkaan. Nostetaas pikkuhetki. Mä olen aikanaan harrastanut urheilua, vaikkei sitä ehkä uskois. Mä harrastin lentopalloa joskus, kauanko, 5-6 vuotta. En mä muista, jotain 6 vuotta. Ja sen jälkeen periaatteessa olen hakenut sitä urheilulajia, mikä mulle sopisi. Sitten mä törmäsin yhteen urheilulajiin ja se vähän niin kuin loppui kuin seinään jostain syystä. Mä en edes tiedä, minkä takia mä lopetin se.
Saattoi olla, että välineet kävi liian pieneksi. Mutta tänään se jatkuu. Tai sain sopivan kokoiset välineet. Mikä tää urheilulaji on? Rullaluistelu. Siis mä oon aina rakastanut rullaluistelua. Siitä asti, kun mä niin kun itse ekaa kertaa kokeilin, niin olen aina tykännyt. Ja nyt löytyi käytettynä hyvät rullaluistelut, muuten hyvät, mutta nämä on ehkä ihan inasen liian pienet. Ja toi rengas on vähän viturolleen kulunut. Ja toi jarru on vähän huono, mutta ei se mitään, toikin on, se on niin kuin kyseinen ihminen, joka näitä on pitänyt, niin luistellut tyyliin näin. Mitäkö mä sen näytän? Noin. Taida niinhän niillä periaatteessa kuuluukin mennä, mutta ei se mitään, ei se mitään. Ja totta kai safety first pitää olla kaikki suojaveremä. Ja se näyttää tyhmältä, mä tiedän sen, mutta toi mun yksi tuttu, joka itse asiassa korjaa mun autoonikin aina kun on tarvetta, meinas huolla, koska hänellä ei ollut suojavälineitä. Totta päähän ja menoksi. Se on muuten väärinpäin. Ihan sama. Mut sitä mä vaan tulin ilmoittaa, että minä aloitan koko päivä tuunin vihdosta viimein. Elikkä työvuorot oli siis, sanoinko mä ne? En sanonut. Aamuvuoro 7-3, iltavuoro 2-10. Sopii, koska ei se niin paha ole. Mä saan viikonlopun aikana korjattua sen unirytmi. Ja niin poispäin. Jes, loistavaa. Viikonloppuna tulee striimiä, koska, no kyllä mä nyt viikonloppuisin pystyn striimaan. Ja mun kaverit tulee tähän taas. Pelataan kiihoota varmaankin todennäköisesti. Menkää pihalle, siellä on lämmin ilma. Melkein 20 astetta tuossa mun terängillä. Niin joo, ja mä saan muuten sähkögrillinkin tänne. Mä en saisi tohon saa mitään hiilikrilliä, kaasugrilliä, eikä mulla olisi varaa pitää edes mitään kaasugrilliä. Tai no olisi mulla nyt, kun mulla on töitä. Kaiksi kuukaudeksi. Mut kuitenkin faija antaa mulle sähkögrilli. Mutta palataan. Mä saatan striimata tänään, tai huomenna, tai ylihuomenna. Mutta lauantaina ainakin striimaa. Tai periaan. En mä tiedä, koska ne tulee. Ei mitään. Minä kiitän tässä vaiheessa. Me palaamme ensi videon merkeissä. Ja se on Dolamia.